Hei, olen Jenni ja näytän kuinka tehdään käänteinen läpivetoletti. Mä teen ponin häntään käänteisen läpivetoletin. Eli mä oon laittanut hiukset ponnarille ja jaan sen ponnarin kahteen osaan, että on ylempi osa ja alempi osa. Ja sitten mä jaan sen alemman osan vielä kahteen. Ja se ylempi osa tulee sen alemman osan kahden osion läpi. Eli tästä tulee se läpivetoletti, että se vedetään tuolta läpi. Se ylempi osa. Ja sitten mä laitan tähän hiusrenksun. Ja tähän on kiva käyttää eri värisiä hiusrenksuja tai sellaisia renksuja, jotka erottuu tuosta hiusten väristä, koska ne jää tähän näkyville. Eli mä laitan tähän yhden hiusrenksun. Ja sitten jaan sen taas ton alemman osan kahtia. Eli nyt täällä on tämä alempi ponnari, joka jaetaan kahtia. Ja vedetään ne kaksi osiota tuon yhden päällemmän ponnarin ympäri. Ja laitetaan tähän eteen taas ne kiinni hiusrenksulla. Sitten niitä pystyy vähän vetelemään noita ponnareiden reunoja, että niistä tulee tällaiset silmukkamaiset. Eli aina otetaan alimpi ponnari, jaetaan kahtia ja vedetään tuo ylempi yksi osa siitä läpi. Laitetaan hiusrenksuja ja vähän muotoillaan noita reunoja silmukkamaisemmaksi. Eli hiusten latvoihin saakka samaan malliin, vähän niitä silmukoita samalla muotoille. Ja tää on käänteinen läpivetoletti, jonka voi vielä tuon hännän voi viimeistellä sitten tämmöisellä läpinäkyvällä silikoonirenksulla.